Finlandsfjelletille menossa kiteilee. Tässä just aloitettiin skinnaa voimalinjaa kohti. Siitä voidaan rikaa sitten ehkä leijät jo. Lähestyminen on vähintäänkin mielenkiintoinen. Tuommoinen lumisilta, pitää mennä vähän alamäkeä, vähän sketchi. Ei oo varaa virheisiin. Let's go! Viimeinen asia mitä saa aloittaa. Liukot tonne jokeen. Ja sitten tietty tämmönen alamäki. Smoothi kuin mikä. Ei slaidattu jokeen onneksi. Nyt ei oo pitkä matka. Elikkä Finlandsfjellet sijaitsee tässä Tromsön luoteispuolella. Tässä näin. Siltaa pitkin pääsee sinne helposti. Ja parkkipaikkoja löytyy tästä rinteen juurelta. Katsotaan vähän lähempää. Oltaisiko me aikoinaan laitettu auto johonkin tuohon noin. Ja täällä on sitten sähkölinja tässä rinteessä, jonka ohi pitää skinnata ennen kuin saa leijät ilmaa. Ja träkkejä todennäköisesti löytyy, jos ei just satanut lunta. Miksi silloin meidän aikaan, niin täältä löytyy träkkiä. Heti sitten tämän sähkölinjan jälkeen rikattiin leijät. Jonka jälkeen sitten avautui iso alue, missä leijailla. Ja me hypittiin tässä rinteessä aika pitkälti ja tuuli tuli täältä etelästä päin. Ja mahdollisuuksiahan tässä spotissa on sitten niin kuin lähteä ylemmäs ja tehdä downwindereitä ja upwindereitä. Noniin. Okei, Finlandsfjellet. Let's go! Tuolla oli aika hyvä glidiseinä. Aika taimia varmaan joku puoli minuuttia. Kyllä siinä ihan hyvin tulee sitä ilmaa. Joo. Tää on just parasta, kun tuulen suuntaan tätä mäkeä ylös. Ja vaikka tästä tulee edes kovin kovaa, niin se lennättää ja kelluttaa. Joo. Tässä on aika hyvä linja. Miten tää lumitilanne voi vaihella täällä näin paljon? Tuossa tiellä oli se mitä 1,5 metriä auton katoa yli. Meillähän kävi sillä tavalla, että tuuli siftas päivän aikana
etelästä pohjoiseen, joten me käytiin siinä sitten lounastauolla ja ajateltiin ottaa vielä toinen sessari. No, Finlandsfjällille haluttiin mennä uudestaan, koska lumi oli sen verran hyvää, mutta ajateltiin sitten vaihtaa spottia. Eli nyt me sitten kierrettiin tietä pitkin tänne ylemmäs. Ja täältä sitten löydettiin parkkipaikkaa tämmöisen pienen lammen vierestä. Ja täältä lähdettiin sitten kiipeämään ylöspäin, että ajateltiin, että täällähän voisi olla niinku hyvää maastoa, jos osataan vaan väistellä nämä jyrkät paikat. Ja ideahan olisi ollut sitten, että täällä oltaisiin saatu leijät ilmaa ja sitten puristeltua alatuuleen päin tänne laakeemmille maastoille. Ja jopa downwinderi sinne samaan paikkaan, missä oltiin aikaisemmin saman päivän aikana. Nyt ollaan Valojassa. Tuulensuunta vaihtui. Spotti vaihtui. Koitetaan päästä nyt vähän ylemmäs, että löydetään lunta ja tuulta. 3 vetää downwinderia sinne, mistä tänään lähdettiin, ja KPS kuka hakee auto. Kaksi vetää downwinderia ja 2 auto.